Joo, paistellaan tässä vähän tämmöistä äitienpäiväpihviä. Tää liesihuuvakin on ihan hyvä. Tässä on vaan vähän pikkusen tämmöisiä ominaisuuksia, kun tää roskiskama. Tää nappi täytyy, jos mä haluan ton valon palamaan, niin se täytyy välillä laittaa ruuvi siihen väliin, niin se palaa jatkuvasti. Mut en mä nyt sitä valoa edes tarviikaan. Riittää, että se imeytyt kärryy vähän pois. Mä oon löytänyt mun jääkaappiini hyviä varaosia. Mut nyt paistellaan näitä pihviä. Mä niitä vähän hakkasin tuolla nuijalla. Toinen nuija on tässä paistelemassa näitä pihvejä. Pistää nyt tää tähän oikein lähelle, niin te näette, mitä tässä nyt sitten tapahtuu. Ihan hyviä pihviä. Semmonen 850 gramman paketti extra ulkofile. Viljapossun ekstra ulkofilettä, ja tässä mulla on jo hakattuna ja laitettu vähän jauhoja, ja mä sitten lisään tähän suolaa ja laitan tosta vähän kananmunaa näiden pihvien päälle, ja sitten mä laitan siihen mustapippuria vähän makua antamaan, ja sitten laitetaan korppujauhoja. Näin se käy näiden hyvien roskisruokapihvien tekeminen käden kääntöessä. Helppoa ja vaivatonta. Siitähän mun täytyy kiittää näitä anteliaita kauppiaita, jotka ylen määrin mulle antavat tätä hyvää elintarviketta, jota mä sitten hyödynnän. Et mun kokkaustaitonikin tätä kautta pysyvät hyvässä kondiksessa. Laitetaan uusia pihvejä tästä tulemaan sillä välillä, kun jo yksi satsi on tuossa paistumassa. Tosiaan täällä meillä Äänekoskella nyt on tiukka vääntö, että kenestä tulee uusi kirkkoherramme. Sehän on näinkin pienellä paikkakunnalla iso viskaali, tällainen kirkkoherra. Sitä täällä kunnioitetaan, ja katos, nyt täytyy pienentää jo levyä täällä. Näistä tulikin ihan hyviä, mutta pienentää levyä, ettei pääse accidenttiä käymään. Mä ehdin tässä välillä pyöräytellä muutaman pihvin vähän lisää. Tosiaan, kun ehdokkaita tänä päivänä tämän päivän tekniikalla on paljon näkyvissä tuolla uusmedioissa, niin pitäisi semmoinen asia kansalaisten ja ennen kaikkea ne kansalaiset, jotka haluavat pitää itsensä ajan tasalla, niin näiden uusmedioiden kohdalla on sellainenkin asia otettava huomioon kuin päivitysrutiini. Ja kun me ihmiset nyt tämän tekniikan parissa täällä kovasti työskentelemme ja olemme osa tekniikkaa, niin täytyy muistaa, että kaikissa asioissa on tämä tämmöinen päivitys, aikataulu ja tahti. Eli kun ihmiset puhuvat tänään jotakin ja he elävät kuitenkin siinä sitä omaa elämäänsäkin, niin he myös omaksuvat paljon asioita ja uutta tietoa tulee jatkuvasti, niin on hyvä muistaa se, että ehdokkaatkin, mitä he nyt tietävät, ei suinkaan ole sama asia se, mitä he tietävät vuoden kuluttua tai jopa kuukauden kuluttua tai neljännes vuosittain. Niin ottakaapa se huomioon, kun te luette näitä uusmedioita, että myös ihmisellä on tämä tietty tämmöinen päivitysaikataulu. Ja jos ette sitten satu löytämään viimeisintä tietoa henkilöstä, johon haluatte luoda jonkinnäköisen linkin, niin hakekaapa sitten vaikka henkilöltä itseltään suora viimeisin päivitys hänen tietoihinsa. Ei pidä todellaankaan tuudittautua siihen, että jos jotakin kuukauden tai puolen vuoden vanhaa mediaa lukee ja siitä ammentaa ne tietonsa, vaan tänä päivänä ihmisen täytyy olla valveutunut ja
ottaa vähän itsekin asioista selvää sillä välin, kun te olette siellä informaatioähkyssä, niin minäpä tästä jo otankin yhden pihvisatsin pois pannulta ja paistelen uutta pihvisatsia. Laitetaan sinne vähän tuota voitakin lieden ja pihvin väliä, ettei pala. Tää ei oo ihan se kaikkein paras pannu mulla, mutta ei huonommastakaan päästä. Tätä voi vähän kuumallakin liekillä käyttää. Tulikos tämä nyt sitten missä määrin selvitettyä tää ihmisten tietojen päivitys, riippuvuus tänä päivänä? Sama se on näillä ehdokkaillakin, eli se on niin paljon myös siitä kansalaisen omasta viitseliäisyydestä kiinni ottaa selvyyttä, mitä se ihminen oikeasti siellä asioista ajattelee. Nykyään tietoa on niin valtavan paljon. Ennenhän sitä ei ollut tietoa. Ne oli kaiken maailman harhaluuloja ihmisillä. Ja koskahan me nähdään semmoinen kuntapäättäjä tai jopa ministeritasolla, että hän olisi ihan alusta saakka omia päivittäisiä toimintojaan tuonut julkisuuteen. Silloinhan ihmiset saisivat todellisen käsityksen siitä, että minkälainen ihminen siellä nyt on sitten päättämässä. Ja hivenen minä olen sitä kyllä miettinyt, että onhan tämä kyllä jo aika vanhanaikaista tämä tällainen, että ihmiset sitten oikeasti päättelevät asioista, kun meillä olisi hyvää tietotekniikkaa käytössämme, ja joka voisi tavallaan niin kuin tehdä päätökset meidän puolestamme, ja sitten me niin kuin vaan katsoisimme, että tämä menee nyt kutakuinkin oikein, mutta näillä järjestelmillä olisi sitten paljon paljon enemmän sitä tietoa käytössään kuin yhdellä ihmisellä koskaan voisi olla. Nyt täytyy reparsi hakee lisää kananmunaa, kun loppu kananmuna kesken. Munaa se pitää olla näissä vuorotushommissa, muuten ei tule mitään. Joo. Mitä? Onkohan tää edes hyvä tää kananmuna? Tässä on jo valmiiksi, tää on halennut. Voikohan tätä käyttää? Mutta Repairs kyllä uskaltaa kokeilla tehdä tämän selvityksen. Jos se ei haise, niin munahan on silloin hyvä. Katsotaanpa ja tutkitaan asiaa. Kyllä. Hyvä herra, munanne on täysin käyttökelpoinen. Tässä ei ole mitään sivumakuja, hajuja. Se vaan vatkataan tuohon noin ja sitä on sitten ilo leivittää lihan päälle. Tosiaan minä haluan ihan täydestä sydämestäni antaa tuen näille ehdokkaalle. He kirkkoherran vaaleissa niin he noudattavat ja kunnioittavat sellaisia arvoja, jotka minulle henkilökohtaisesti ovat hyvinkin tärkeitä. Ei tästä maailmasta, joka on Herramme Jumalan luoma, niin ilman hänen luotimiaan pelisääntöjä tästä ei kyllä hyvä tule, jos ne unohdetaan. Ja tänäänkin äitien päivänä, niin raahatkaa ne äitimuorinne sinne kirkkoihin, kirkkosaleja täyttämään, ja laulatte siellä rohkaisulauluja papeille, jotta he tulisia saarnoja siellä kansalle kertovat. Näihin sunnuntaikuviin äitienpäivätunnelmiin minä nyt sitten jo päätänkin heti tämän video. Ja tosiaan näihin meni sitten kananmunia 5 kappaletta, että jos te haluatte jotain määriä ja laatuja tietää. Minä alan kohta syömään perunamuusin kanssa näitä pihvejä, niin